Veissuli, veissuli. Tämä ohjelma on kuin Pelle Hermannin kepakko. Oikein opettavainen ja hyvää tarkoittava, mutta pelkotiloja ja itkua tuottava. Hän on Jussi Heikelä, minä olen Arto Koskelo. Tämä on 23 minuuttia. Tänään puhutaan monestakin eri aiheesta. Yritetään niputtaa perjantain kunniaksi kaikkia vähän niin kuin irtokarkkeja, sekalaisia koko rahalla. Kuitenkin loppuun. Katsahdamme tätä hallituksen luottamusäänestystä ja parin muun tyypin luottamusäänestystä ja sitten mesimäyrää. Kysymme, mitä ihmettä tapahtuu? Kiitos kaikista kettukuvista, joita olette lähettäneet meille. Ne ilahduttaa suuresti. Ja muistutetaanpa samalla, että huomenna on 2/3 päivä, nimittäin Porsche haaveesta huipulle tulee huomenna lauantaina kello 10. Uudessa jaksossa Emil Ruusuvuori, eli tennisässämme maailmalla, ottaa paitsi pikkasen lämmittelypalloja, niin kertoo tennispelaajan pään sisäisestä maailmasta. Ja tosiaan, aika hyvä haastis tehtiin, vaikka itse sanonkin. Joo, mielenkiintoinen kurkistus siihen, minkälainen huippu-urheilijan psyyke on. Voi sanoa, että se ei ole ihan tavanomainen, vaan siinä on vähän semmoista jotain poikkeavaa paineensietokykyä. Voidaan katsoa klippi tästä huomisen jaksosta. Jokainen piste alkaa aina nollasta, että se on ihan sama. Onko se sitten eräpallo, matsipallo vai ekapallo matsis, niin koittaa ei lähteä samalla tavalla. Tätä tavaraa siis luvassa huomenna tällä samalla Bat-kanavalla YouTubessa. Huomasitko muuten sparraus vastustajan? Se oli hieman blurrattu se vastapeluri, mutta... No mä olin paikalla, niin mä kyllä tiedän. Mä jäi verkkokalvoille palaneena ne 90-luvun urheilusortsit, joilla sä lähit tennisammattilaista mitä vastaan. Helvet? Nehän on uusinta uutta. Soitelen sotaa ja täytyy sanoa, että musta tuntuu, että Ruusuvuori otti sua vastaan ihan tosissaan. Lähinnä pelkäsin, että ei, toivottavasti se ei lyö päin. En kerkeä alta pois, jos se pallo tulee kovinkin lujaa. Se on huikea, kun hän on niinku tennispelaajana niinku pitkä ulottuvuus. Mutta sitten sen ulottuvuuden lisäksi hän on semmoista niinku reaktionopeutta, että hän tuntuu, että hän missä kohtaa kenttää tahansa, niin aina semmoisessa niinku mikrosekunnissa, että siinä missä normaali ihminen ojentaisi käden, niin hän on liikkunut jo samalla sitten 3 metriä, niin saa sen näyttämään kovin helpotun tuon tenniksen pelun. Yes, ja kaikkea hyvää siis Emilille uran suhteen. Tässähän on käynnissä US Openit ja toi pitkä tennispelaaja tuntuu tuossa nuorisossa niinku olevan ne. Okei, ehkä Carlos Alcaraz on enemmän sellainen parrunpätkä, matadorimallinen, mutta niin sanotusti, jos sulla on pitkä horokäsi, joka kurottaa tavallaan toisia korkeammalle, niin no. Se on nykytennistä se. Sä voit käyttää sitä hyvän tai pahaan, sä voit antaa litsareita tai sä voit pelaa tennistä maailman huipulla. Kukin voi itse valita. Aivan kuten kukin voi itse valita myös voimalinjansa uudessa autossa, jos sattuu olemaan mahdollisuus ostaa uusi auto, niin että onko se niin kuin bensaa vai sähköä? Vai dieseliä? Niin. Niin. Joo. No niin, mutta siis fossiilisia tai sitten sähköä, joka on saatettu tuottaa fossiilisilla. Silviisiä. Nimittäin no niin. Tätä autoalalla tapahtui merkittävä käänne, josta Hesari uutisoi tuossa, että uusia sähköautoja rekisteröitiin bensa-autoja enemmän eka kertaa. Ja sähköautoilla nyt sitten tarkoitetaan myös hybridejä, eli riittää, että on vähän sähköä autossa, niin sitten se lasketaan sähköautoksi. Sen sijaan, että on vähän bensaa tai dieselkonetta, niin sitten ei lasketakaan kuitenkaan bensiiniautoksi. Mutta joo, tämmöinen käänne on tapahtunut markkinoilla. Mun mielestä mielenkiintoista oli se, että liki puolet kaikista näistä uusista rekisteröinneistä tehtiin uudella maalla, eli ilmeisesti Uusimaa ostaa Suomen autoista leijonansa. Niin se kai on, ja tällä hetkellä se leijonan osa on pienempi kuin aikaisemmin. Ymmärrän, että autoalalla ainakin keväällä vielä oltiin samanlaisissa myyntiluvuissa kuin laman sydän aikana. Hei, katsotaan, tässä on käppyrä siitä, joka just todentaa tuon, mitä sä sanoit. Siis se näyttäisi, että se olisi joku vuosi niin kuin 95, jolloin on viimeksi myyty noin vähän uusia autoja. Joo, no tässä se tossa suunnilleen. Tuossa on 95. Joo, ja tuossa vielä siis, tämä on viime vuoden luku ja toi 22, eli tämän vuoden keväältä. Niin, sä meinaat, että se ei ole lähtenyt hurjaan nousuun. Ei, kun siis nimenomaan on ollut vähän ihkeämpää vielä keväällä. Niin siis siinä mielessä niin, niitä sähköautojakin on saatettu myydä vähemmän kuin aiemmin, koska Suomihan on ollut vähän näiden sähköautojen suhteen verrokkimaista siinäkin. Aika paljon jäljessä. Ylläri. Eli vaikka meillä nyt on parhaamme yritetty, niin
Norjalaiset muun muassa ovat subventoineet semmin kinkuovat öljymaa, niin paljon tähän, että jos hommaat sähkökärryn, niin saat kaikenlaista hyvettä siitä. No mutta viikonlopun kunniaksi kohti pohjaa Suomi. Toi korealainen kulttuurihan on viime vuosina, niin kuin voisi sanoa jopa 10 vuotta, niin jyrännyt vähän niin kuin kaikilla saroilla. On voittanut Oscareita elokuvillaan ja sitten tämä K-pop, BTS-bändi, maailman isoin orkesteri, tämmöinen poikabändi, niin korealainen kulttuuri on vähän niin kuin vallottanut maailman. Siltä se tuntuu, joo. Ja onko nyt uusia näyttöjä siitä, että näin on? No nyt olisi kuullut vähän semmoinen niin kuin viesti tuolta New Yorkin suunnasta, että valtikka on vaihtunut vähän samalla tavalla kuin sähköautot on napannut bensa-autolta valtikan, niin New Yorkissa tämä fine diningin kova ydin on ollut vuosikymmeniä ranskalainen gastronomia, vaan ei enää. Korealaiset ravintolat ovat napanneet tuo valtikan, siellä on niin kuin 12 huippuravintolaa, ne on kaikki korealaisia, jotka yhdistelee niin kuin länsimaalaista keittiöä korealaiseen keittiöön. Ja 9 ravintolaa on saanut Michelin tähden tai tähti Ja mä haluaisin nyt esitellä sulle vähän, että olisiko tässä semmoista meininkiä, mikä herralle maistuisi. Tuossa on tommoinen bomb-ravintola, mihin ei hirveän montaa ihmistä mahu sisään. Aika eksklusiivisen näköistä. Kyllä voisin tuossakin istua ihan sujuvasti. Mitäs nämä meren elävät, maistuuko? Siinä olisi vähän langustiinin pyrstöä, kaviaaria ja joku korealainen elementti näin vuoksi siinä emulsiona. Kyllä, tonkin voisin heittää helttaan. 12 ruokalajia, $300, ei sisällä tietenkään palvelurahaa eikä juomia, eli kyllä tuossa, niin kun tiedätkö, sulla ja mulla tulisi tonnin keikka. No miksei, milloin mennään? siis toivottavasti, jos sä maksat. Toivottavasti pian. Tässä on vielä kuva tämmöistä vähän niin kuin paremmasta lihasta. Ehkä selittää vähän sitä hintaa, tuosta otetaan sellainen pieni siivu sulle lautaselle, mutta toi on tuommoista oikein kunnolla marmoroitunutta kobehenkistä hommaa, mutta olkoonkin japanilainen konsepti, niin ilmeisesti korealaiset kyllä tykkää syödä lihaa, niin kuin vietnamilaisetkin, että ne ei oikein kasvissyöjä niin kuin osastoa ihan sillä tavalla yleisesti ole ollut. Mutta kiinnostavaa on se, että kun katsotaan, että japanilaiset ravintolat on niin kuin ollut isosti maailmalla, niin korealaiset on mennyt niistä ohi heittämällä. Ja sitten kiinalainen safka, joka on jonkin sortin boomissa ollut New Yorkissa, kun kiinalainen raha on tunkenut sinne, niin ei kuule tähden tähteä. No, tähdethän jakaa tietysti ranskalainen organisaatio, niin hauska nähdä nyt sitten, että jos ranskalainen keittiö, joka nyt on kuitenkin se maailman keittiö, as we know it, sille on ollut näihin päiviin asti, eikö niin? Ranskalainen kiittotaito, ainakin jos ranskalaisilla kysytään, niin the one and only. Tämä on muuten mielenkiintoinen pointti. Mä luulen, että se osui tuossa niinku oikeaan siinä mielessä, että kun japanilaiset on sellaisia, ne ei aina periksi missään. Sä yrität jollain tavalla muuttaa jotain juttua, mikä on tehty 100 vuotta samalla tavalla, niin sä oot korvilles. Ja korealaiset selvästi taas on ottanut sellaisen lähestymistavan, missä ne yhdistää, luo ikään kuin synteesin sellaisesta ranskalaisesta fine dining kulttuurista ja sitten tuo siihen korealaiset elementit, eli rakentaa jo kokonaan niin kuin uuden keittiö. Niin ranskalainen opas näyttää tykkäävän tollasesta. Ihana kallista, varmaan ihan herkullista. Saattaisin syödä kyllä, jos joku tarjosi. Ja sanotaan nyt tässä se ilmiselvyys vielä, että Tommy Björkhan on keksinyt korealaisen keittiön. Kyllä, joo. Sehän on kaikille tiedossa, mutta ihan vaan ettei jää sanomatta. Terveisiä sinne Australia. Terveisiä vaan. Mutta herkullisen näköisiä oli ja hei, any day now, niin mennään syömään. Sitten yksi juttu. Tänä viikonloppuna, tulevana viikonloppunahan on missikisat. Ja me ollaan esitelty niitä finalisteja tässä parikin otteeseen silleen niin kuin sivulauseessa. Ja toimituksen oma suosikki Rimi kilpailee siellä finaalissa. Onko odotettavissa nyt voittoa sitten sillä saralla? No, kun mulla on vähän sellainen paha etiäinen. Sä tiedät tämä ylilauta, joka rakastaa kaikkia progressiivisia ilmiöitä ja fanittaa yleensä ilman takaraivoa, niin näitä. Joo, ylilauta on varsinaisesti poliittinen, se on enemmänkin nihilistinen, tykkää trollata, tavallaan niin kuin sotkea asian kuin asian. Oli joku roskien keräyskampanja, niin he masinoi sellaisen ilmoituskampanja, missä ihmiset ilmoitti tehneensä jotain eri päin Suomea, josta sitten piirtyi hakaristi. Tästä ei ehkä pidä tulkita, että he olisivat natseja, mutta sanotaan näin, että tuollainen huumori naurattaa. Joo, se on sellaista niin kuin teekkarihuumoria, joka on kääntynyt happamaksi. Joo, siis, dark side. Jollain tavalla joo, mennyt. No nyt ylilaudalla ilmestyi jonkun heidän käyttäjän tekemä pikku video, jossa hän oli rakentanut tällaisen botin
tietynlaisen niin kuin skriptin tekemään äänestystyötä puolestaan. Ja mä näytän tässä klipissä, niin tämä botti avaa aina uuden välilehden ja luo sille sitten uudet IP-osoitteet käyttäen tällaista proksyä. Eli se on vähän niin kuin eri käyttäjä sitten joka kerta. Joo, ja sitten hiiri liikkuu sen skriptin avulla automaattisesti äänestämään meidän suosikki rimiä. Ja tämä nyt sitten, hän kertoi siinä, että hän jätti tämän puksuttamaan tämän laitteen fiksi ajaksi, kun meni saunaan. Se oli sitten yötä päivää siellä pyörinyt. Vain saunan ajaksi. Nyt ehkä kiinnostaa vähän, että millä tavalla se voittaja valitaan. Onko tästä tullut niin sanottu huutoäänestys vai onko siellä vielä jotain, tiedätkö, missi-eksperttejä? Asiantuntijat. Eino Makusen tyylisiä setämiehiä, jotka valitsevat kukaan kaikkein kaunein. Niin, tämä on nyt, mä en ole tutustunut tarkemmin nyt missiorganisaation valintaperusteisiin tänä vuonna, mutta mä veikkaan, että kyllä tällä yleisöäänestykselläkin niin saattaa olla vaikutusta, että se kaikkein kaunein sitten oikeasti valitaan kauneimmaksi. No nyt ei muuta kuin jännittämään lauantaina selviää, että voittaako suuri yleisö vai ylilauta. Miten niin? Tähän voi olla ihan hyvin molempien suosikki. Aa, totta. Niin, siinä oli toimittajalla tämmöinen non sequitur -päättely käynnissä, hyvä kun huomasit. Ja sitten hei, ennen kuin mennään vielä hallituksen luottamukseen, joka pitäisi olla enemmän tai vähemmän läpihuuto juttu vielä tänä perjantaina, niin otetaanko tämmöinen sivuvaihde tästä kestoaiheeseemme? Otetaan, mikäs meidän kestoaihe on, niitä on kymmeniä. Niin, tällä kertaa se on tämä pääkaupungin autokaistat. Ja nyt bear with us. Tämä kestää kovin kauan, mutta mä haluan vaan viimeisimmät selkkaukset, mitä tulee nyt sitten autoilun tulevaisuuteen. Mä ymmärsin, että se oli niin hapokas pala kakkua kunnanvaltuustollekin, että sitä siirrettiin taas nyt sitten kahdella viikolla eteenpäin, että saadaan jonkin sortin äänestystulos. Joo, tässä on siis kaupunkiympäristösuunnittelu. Missä se lukee, kuule täällä se? Kaupunkiympäristölautakunnan on määrä tehdä päätöksiä ensin tästä, ennen kuin se menee siis edes tähän kaupunginvaltuuston Toivottavasti he päättävät viisaasti, kuten tähänkin asti. Just näin. Ja niillä oli pössis jo aiemmin. Sitten piti tämän viikon tiistaina käsitellä, jatkaa tätä asiaa. Ja sekin oli tälle lautakunnalle sen verran hapokasta, että päätettiin, että vielä pari viikkoa lisäaikaa. Mitäs siellä on niinku tarjolla? Toivottavasti ainakin kaikki keskeiset kadut suljetaan autoliikenteeltä. No, rukouksisi on vasta tuoda. Mä kaivan täältä nämä pointsit. Eli nythän tässä on mahdollisuus tällainen niin sanottu business as usual -vaihtoehto, eli jatketaan suunnilleen samoilla. Siitäkin vähennetään sitten ajokaistoja kuitenkin. Eli business as usual on jo niinku lähtökohtana se, missä ainakin 3-4 eri väylältä poistellaan vähän kaistoja. No niin, luetaan tästä nyt nopeasti ääneen, niin audioihmisetkin pysyy perässä. Eli ajokaistoja vähennetään Kaivokadulta, huom, se keskeinen katu, mikä menee rautatieaseman edestä, jossa nytkin on jo aika ruuhkat, Fredrikin kadulta ja Unionin kadulta. Kaikki aika merkittäviä väyliä kaupungin läpi, jos haluat liikkua autolla. No sitten vaihtoehto yksi, johon tulee aina vähän niin kuin torttapa tortta lisää ruuvin kiristystä, missä sitten lasketaan paikalliskatojen ajonopeuksia 15 km tunnissa. Ja nyt pause tähän ihan ennen kuin sä jatkat. 15 kilsaa tunnissa on siis suunnilleen se vauhti, mitä sä saat ajaa parkkihallissa. Joo, se on se, että kun mummo rollaattorilla menee sun ohi siinä kohtaa. Että niin. Se, no ei nyt ihan, mutta melkein. Nopea lenkkeilijä saattaa pyyhältää ohitse kyllä. Ja jos tässä paikalliskatu voi tarkoittaa mitä tahansa kantakaupungin katua. No siihen heti seuraavaksi puhutaan Boulevardista, joka on kyllä, se on kyllä paikalliskatu, yksi Helsingin hienompia paikalliskatuja. Siinä puhutaan siitä, että saatettaisiin blokata Boulevardilta reitti tonne vissiin niin kuin sinne rantaan. Niin, rantaan päin. Se on länsi vissiinkin se ilmansuunta, mitä siinä haetaan. Joo. Lönnruntin katu, Uudenmaan katu, osin Hietalahden katu ja Ruoholahden katu muutetaan yksi suuntaan. Tämähän ei meille riitä millään tavalla. Laitetaan nyt vähän lisää löylyä. No sitten tehdään joukkoliikennekatu, kun se oli siellä Hämeentiellä, niin helvetin hyvä innovaatio ja se on piristänyt Hämeentietä, kuten olemme tässä kertoneet, niin Kaivokatu, hei, kokonaan joukkoliikennekaduksi, että mitä turhaa siitä, mitä autoja tarvii edes ylipäänsä liikutella. Pohjois- ja Etelä-Espa totaalisiksi kävelykaduiksi ja sitten kaikki tämä, nyt tulee tämä taikasana,
kaikki tämä korvataan tunnelilla. Tuossa on vaihtoehto 3 on siis ydinkeskustassa ei ole poikittaisia pääyhteyksiä, eli käytännössä sieltä on aika vaikea päästä läpi. Ja sitten nelosvaihtoehtona on tämä tunneli, eli on mahdollista nyt huomioon. On mahdollista, että päädytään vaihtoehtoon 3, missä toteutetaan kaikki sitä ennen todetut, mutta jätetään se helvetin tunneli rakentamatta, koska sehän suosii autoilijoita. Ikävällä tavalla siellä voidaan liian ketterästi. Ja kun keskustatunneliahan on puhuttu ja yritetty ja kokoomus on sitä ajanut, mutta hekin on vaan, vaikka ovatkin valtuuston suuri puolue, niin kuitenkin sitten alisteisia tälle passari-ideologialle, joka on isompi blokki tuolla. Lönnrotinkadulta niin poistettiin 70 parkkipaikkaa, laitettiin sinne pyöräkaista, jota ei kukaan tule käyttämään todennäköisesti joulukuusta helmikuuhun. Mm-hmm. Sekin oli aika erikoinen homma, niin noin niitä vaan katoo 70 parkkipaikkaa kerralla. Mutta sitten kun tuo äänestystulos selvii, niin mä ehdotan, että otetaan sitten taas pikku hatsit, koska tämä on menossa jännään suuntaan. Noin on aika isoja muutoksia, noin, että pannaan kaikki poikki. Jos poistetaan nuo kaikki väylät ja sä joudut ajamaan pikkukatuja pitkin, poikkeusolosuhteissa 15 kilsaa tunnissa maksimissaan, niin mä veikkaisin, että tuollainen kaupungin rantojen kautta kiertävä liikente, niin sä ehdit nopeammin Turkuun kuin vaikka nyt sitten idästä länteen. No, Turussa onkin pitänyt käydä pitkästä aikaa. Viime päivinä me ollaan opittu suurista medioista, että perussuomalaiset ei pääse parisuhteeseen ja jos pääsevätkin, niin kasvattaa lapsensa väärin. Kiitos Yleisradio ja Hesari. Usein sanotaan, että kyllä Yle osaa, mutta niin osaa Maikkarikin. Voitaisiin ottaa sellainen pikku hatsi tuolta kesältä siitä keskustelusta, mitä käytiin tämän Mesimäyrän ympärillä sen takia, että puheenjohtaja Purrahan sanoi, että hän niin kuin jollain tavalla tykkää tästä elukasta. Niin sitten oli kutsuttu kuule asiantuntija kertomaan, että mikä tämä Mesimäyrä oikein on. Ootas nyt, toi uudestaan. Ai. Mäkin meinasin kysyä nimittäin tässä vaiheessa, että mikä on Mesimäyrä, itselleni uusi tuttavuus. Se on tämmöinen näätä eläin, joka tykkää kaivaa onkaloita ja asuu Afrikan seudulla noin niin kuin pääasiallisesti. Mm-hmm. Mutta tästä se lähtee. Joka on sitten perussuomalaisten puheenjohtajan Riikka Purran suosikkieläin kuulema, mutta mitäs kaikkea se symboloi? Asiantuntija kertoo. Se on vihasymboli. Eli kun katsotaan yleisiä vihasymboliluetteloita, niin pesukarhut, mesimäyrät, ne ovat siellä. Sen tavallaan symbolitarina on siinä mielessä, että se on hyvin häijysti käyttäytyvä eläin. Häijyeläin! Ja siihen kristillistä etiikkaa tungetaan viattomaan luontokappaleeseen. Mutta varsinaiseksi vihasymboliksi, niin se on suhteellisen uusi symboli, kun puhuttiin äsken, että mentiin Raamatun aikoihin 1970-luvulla. Silloin oli feministisen liikkeen toinen aalto, ja sitä vastaan syntyi semmoinen... Ei, nyt ei pysty... Mä haluan kuulla. Mulla hajoaa kasetti. Miesten oikeuksien liike oli tietysti, se oli niitä feministisiä liikkeitä vastaan. Siihen liittyi naisia, ja ne naiset käyttäytyivät hyvin aggressiiviseksi, ja heidän symbolikseen tuli. Että voisi sanoa, että se on semmoinen niin kuin aggressiivisen naisen symboli, joka mistä ei puolesta naisen oikeuksia, vaan naisen oikeuksia vastaan. Musta tuntuu, että tässä vähän saatettiin luonnehtia ensinnäkin Riikka Purraa. Aggressiiviseksi naiseksi, joka vastustaa naisten oikeuksia. Ainakin näin joku voisi sen tulkita. Mm. Mä mietin vaan, että mitä helvettiä tässä taas niin kuin tapahtui, kun mun käsityksen mukaan Mesimäyrästä tuli tällainen niin kuin meemi tuossa noin 12 vuotta sitten tai jotain. Kun julkaistiin näitä ensimmäisiä tämmöisiä YouTube-videoita, missä joku oli tehnyt tämmöisen Faux-selostuksen luontovideon päälle, missä oli Mesimäyrä. Ja siihen asti oltiin lähinnä katsottu telkkarista ohjelmia, missä David Attenborough selittää, että mitä luonnossa tapahtuu. Ja siinä oli sellainen kaveri, joka sanoi, että it's a badass, it's gonna kill everybody, ooh, look at the snake! Ja se oli niin hulvaton video, että sen katsoi sitten miljoonat ihmiset ympäri maailmaa. Ja musta tuntui, että tämä legenda Mesimäyrästä, eli Honey Badgerista, syntyi tästä yksittäisestä huumorivideosta. Onko Honey Badger ollut missään piirretty hahmona tai muuta, mikä selittää sitä, että kun Riikka Purra on sanonut itse, että tämä on heidän perheen suosikkieläin? Mulla oli mennyt tämä ihan ohi tämä video ja lähti leviämään tuossa asiassa. Mä ymmärrän, että Kelju Koko, Jotti on meidän perheen suosikkieläin, tai Paavo Pesusieni on meidän perheen suosikkieläin, jos on eläin. Mut siis Mesimäyrä. Siis tämä eläinparka aivan viehtoon tähän käsittelyyn. Ja kyllä mä sanon, että vihasymboleja leivotaan niinku erikoisilla taktiikoilla. Vähän niin kuin etukäteen päätetään, että jos joku käyttää jotain symboleja, niin sen on oltava vihasymboli. Me nähtiin se ensin tämän Mesimäyrän kohdalla.
Ja sen jälkeen me nähtiin sitten tietenkin tämän pesukarhun kohdalla, kun täällä ministeri Junnilalla oli vaimoantava kravatti, missä oli pesukarhu. Mm-hmm. Niin ei kestänyt kauaakaan, kun asiantuntijat ja lehdistö yhdessä löysivät sellaisen yhteyden 100 vuotta sitten käytettyyn rasistiseen termiin, joka on vähän kuin pesukarhu englanniksi. Aika kaukaa haettu yhteys, mutta sehän riitti. A raccoon, niinkö? Joo, ja sitten siitä se loppuosa, mä nyt en sano sitä, kun se on semmoinen slurri. Ah, noin. Mutta siis se oli semmoinen, millä nimiteltiin, mutta eihän kukaan edes, niinku, no joo, ehkä joku saattaa muistaa, mitä tuommoinen alkuperäinen. Hyvä. Mutta aika syvältä kaivellaan, hei. Syvältä kaivetaan, pohjasta saakka. Pokkanaamalla uutistudiossa näitä hommia viivottimella suoraksi. No mikä siinä? Siis, hei. Toi on yksi näkemys taas. Nyt kuitenkin niin tämä Mesimäyrä diggari ja hänen asettama uusi ministeri sen pesukarhukravattiajan tilalle ovat kaksistaan luottamusäänestyksen kohteena, kuten myös koko hallitus. Ja siitä tänään ennakkotietojen mukaan, siis nyt sen pitäisi mennä niin, että on läpihuutojuttu, että tänään ei olisi ihme, jos tapahtuisi jotain sellaista, mikä hajottaisi tänään hallituksen. No nyt olisi toivottavaa, että RKP Henrikssonin johdolla olisi sitten ampunut rivinsä suoraksi. Ja nyt mä painotan, tämä ei ollut vihakielikuva, joka viittasi kenenkään ampumiseen, vaan yleisesti tällaista kielikuvaa voidaan käyttää. Eli jos siellä on RKP rivit suorana, niin eipä kai se hallitus kaadu, kun siellä on kuitenkin enemmistö siinä eduskunnassa näin kuin hallituksen kansanedustaja. Voi ampua rivit suoriksi vähän samaan tyyliin kuin esimerkiksi Maltan rannikkovartiosto ampuu konekiväärillä veteen viivan, missä menee kansainvälisen vesialueen ja heidän oman vesialueensa raja. Eli siitä ei kannata tulla välttämättä veneellä ilman asianmukaisia dokumentteja. Sitä vaan, että RKP siellähän oman tunnon kysymyksissä saattaa tulla hajontaa kai. Ainakin yksi edustaja varmaankin. No yksi edustaja varmaankin, ja miksei sieltä voi joku muukin livetä sitten, koska on niin hirveän rasistista kaikki. Mutta sitten, niin kuin sanottiin jo toisessa lähetyksessä, niin, ja sen jälkeen Saarikko itse sen sanoi, että kyllä kepulta tulee nyt tukea täältä näin. Ihan vaan sen takia, ettei persut pääse sinne oppositioon lepäämään ja näin ollen taas keräämään uutta kannatusta. Kasvamaan korkoa. Niin. Tämähän on alkusoittavasta. Hallitus varmaan läpäisee nyt tämän koetin kiven, mutta tästä tulee hyvin mielenkiintoinen syksy ja talvi, nimittäin takuulla löydetään uusia mesimäyriä, joista sitten lähdetään horjuttamaan hallitusta, ja veikkaisin, että tuolla AY-liikkeen puolellakin suunnitellaan jo suht isoja mielenosoituksia. Nyt tarvitaan enää vaan se raapasu pinta sille tulitikulle, koska tahtoa löytyy. Mm-hmm. Joo, se oli SAK jo tällä viikolla aikaisemmin sanoi, että niin kun tämä hallitusohjelma on täysi jotain. Yllättikö? Siis vähän niin kuin, jos Jehovan todistajalta kysyt jotain raamatusta, joka on pikkasen tulkinnan varasta, niin sieltä tuskin tulee mitään. Mutta sen minä sanon, että kettu ei ole kapisenakaan, ei edes kuolleena vihasymboli. Älkää yrittäkö tehdä ketusta vihasymbolia. Oikein hyvää viikonloppua. Sillä kuningas on kuollut, kauan eläköön kuningas.